Ihan suora. Jatka vaan. Nyt mä lopetan. 24 ja 28. Tää toinen käsi. Vasen oli siis vahvempi. No joo, se on tää toinen käsi on huono. Mä haluan eroon tästä painoita. Kamaa. Eikö se ole vähän aika niinku painavan tuntuisesti, vaikka ei luulisi, että... No on. No sitten olisi tää staattinen vatsalihastesti. Eli toi ihan sama, mutta että sä pysyt siinä paikallasi. Sun pitää päästä siihen asentoon ja sit pysyä siinä. Joo, okei. Eli Ja se täytyisi tehdä sitten näin, mä näytän tästä kuvaa, että se alkuasento on tää, että kädet on vähän ton etupuolella ja sitten 2 minuutin jälkeen se saa laskea tähän asentoon, mutta ei alemmaksi. Sun täytyy päästä tuohon asentoon itse. joo. Voi Vammaiskurssi. ja siinä on sitten korkeintaan 6 minuuttia, mutta sä et nyt niin kauan kyllä jaksa olla siinä. Tässä mä ottaisin aikaa sitten, että 6 minuutissa mä voin päästä siihen. No, mä olen nyt vähän aikaa. No niin. Elikkä nyt tätä kulmat tähän näin. Joudutko sä jännittää noita niin varpaita alas lattiaan? En mä tiedä. No. Nyt en mä joudu. Joo. Eikä. Sillä että sulla on niinku, että sulla oli mahdollisuus päästä siihen. Mut sun täytyy nyt itse nousta sieltä ylös. Elikkä mä tuun nyt sitten oikein. Ja kun kädet saa olla siinä suorana, mut sun täytyy päästä siitä nyt tänne. No eihän mä pysy siinä. No, nouse vaan. Eiku. Ootitko sä? Sitten en. Mä otan sitten, sun täytyy jäädä siihen. Joo. Et mun pitää tohon asti tulla ensin, mä saan Niin. huomata. Ja nyt pysyt siinä. Ensimmäiset 2 minuuttia pitää pysyä siinä.